Joo. Nopeeta iltapäivää tässä ulkona. Ulkoa, ettei kamera kastu tässä. Täällä tulee kunta sataa. Vähän on kastunut kamera, mutta ei pahasti. Joo, ja kattokaa mitä mä oon täällä tehnyt. Tein täällä mitä hittoa. Mä oon vähän rullannut täällä. Tässä on mun tuotokseni. Kattokaa minkälaisen mä äsken väsäkin nopeesti. Tällainen kaifari, siitä sitten tuli mun lumiukkoni. Tän vuoden ensimmäinen mun lumiukko. Lumiukko olisi tehnyt, koska niin saatamasti aikaa. On sellaisen väsännyt ja nyt mä ajattelin väsätä sitten tällaisen. Tällaisen naurusuun siitä sitten tuli. Näkis vähän paremmin, jos sillä olisi kiviä silmät ja porkkainen nenä ja suutakin paremmin. Mutta kyllä se nyt tostakin jotain selvää saa. Siinä se sitten seisoo. Mun tuotokseni. Joo, tällaista. Hienosti on tullut lunta nyt mä kyllä. Mä voin sanoa, että on 5/5. Ehdottomasti mä tykkään. Ensi lumi tuli, niin pitkästä aikaa tuli lunta oikein kunnolla ja mä kyllä tykkään nyt. Joo, mä menen tänään on ollut hyvä päivä, erittäin loistava. Mä en sisälle tästä, ettei kamera kastu pahasti ja se on aika märkänä kohta jo, ettei me kamera paskaks niin. Tällainen lumiukko, siitä sitten väsättiin nopeasti. Se olisi hyvää torstaita vaan. Torstaita vaan kaikille ja lähdetään sitä sisälle ja laitetaan kamerat kiinni, ettei kastu ja me paskat kamera pahasti. Näin kuin me tunnelimme, niin lumiukkokin kiittää. Lumiukkokin sanoo täältä 5/5. Ja näin kuin me näin tunnelimme. Joo, just mä tulin tähän sisälle. On tässä partsilla, täällä on tullut hyvin lunta. Tässä ja hienosti on lunta täällä ulkona nyt. Ihan piru hienosti on lunta. Ai ai, lunta. Joo. Nyt fiilistelee tähän partsille vielä ja tähän loppuun laitetaan tähän että sieltä terveisiä sellaisille henkilölle kun Lempäälän hovi tuntuu, että terveisiä lähtee tästä. Sitten semmoiselle kun Valimon Samille terveisiä. Ja sitten tuolla se viimeinen on semmonen kun Karjalohojana porokasvattajalle lähtee terveisiä. Lähetetään terveiset joo. Eli mä laitan tämmöstä täältä, että näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.